Ootko sä ikinä miettinyt, että miten suuri onkaan koko avaruus? Siis kyllä, kokonainen avaruus. Nimittäin mä oon, ja se on hyvin pelottavaa ajatella sitä. Joten totta kai tänään me lähdetään tutkimaan, kuinka suuri on oikeasti avaruus. Ja tässä videossa käydään myös läpi multiversumia. Joten joo hei, jos sä sytyt tämmöisistä aiheista, niin heitäpä tälle videolle nyt tykkäystä ja tilaa mun kanava tuosta alhaalta. Hei, mä oon tehnyt tän tapaisia aihe- ja faktavideoita Shorts-osio mun kanavalle, niin voit mennä kattoo sieltä lisää jännittävää sisältöä. Reset Plus, vain 4,99 € kuukaudessa. Mitä sä hyödyt siitä? Sä saat kaikki videot 3 päivää ennen muita. Jäsenstriimit, jäsenvideot, roolit Discordiin, jäsenmaininnat videoissa, kutsut tapahtumiin, ansiomerkit ja jäsentarrat. Liity nyt vain 4,99 kuukaudessa. Reset Plus, tervetuloa! Mutta joo, me voitais lähteä nyt avaruuden ihmeellisiin maailmoihin. Nimittäin tänään meidän aiheena toimii, miten suuri on avaruus. Eli tänään tosiaan me reagoidaan videoon nimeltä Zoom Out from Earth. Ja mikä tää video on? No siis tää on video, joka näyttää meille siis maapallosta zoomattuna asti koko avaruuden. Eli kyllä. Ja katsotaan mitä me saadaan tästä videosta. Löytyykö jotain jännää juttua. Joten joo, pistetään video playaamaan. Heitäpä tykkäys sitä ennen, please. Joten joo, lähdetään katsoa, että minkälainen on avaruus. Elikkä nyt ollaan noin 10 kilometrin korkeudessa. 100 kilometrin korkeus näyttää jo tältä. Elikkä siis 100 kilometrissä. Niin siinä ei näy melkein mitään, niin kuin näette. Jos te olette, no okei, nyt kun miettii, niin 100 kilometriä se on aika valtava, joten jos sä näet niin kuin noin paljon jostain maasta tai näin, niin toi on kyllä aika kova. Sitten kun noustaan 1000 kilometrin korkeuteen, ja näin, 10 000 kilometrissä nähdään koko maapallo. Eli nähdään pyöreä maapallo. Ja mitä pidätte muuten mun paidasta? Tuli vaan mieleen, että ette ole varmaan ennen videoilla nähnyt mulla tämmöstä. Pistäkää tykkäyspaidan kunniaksi. Tosiaan siellä ne on 10 000 kilometrin korkeudessa astronautit. Musta tuntuu, että ne on lähempänä 1000 kilometriä, kun se näytti tässä niinku lähempänä tätä. Et musta tuntuu, että astronautit on jossain tällä korkeudella, koska tää näyttää vähän loogisemmalta, missä ne vois majailla. Sitten kun tosiaan lähdetään maapallosta eteenpäin, me nähdään, että siellä on kuu. Kyllä, ja kuu ja maa on hyvin pieni osa linnunrataa, johon me tullaan kohta. Eli 1 000 000 kilometrin päässä ollaan nytten, ja katsotaan mihin me siitä päästään. Elikkä tosiaan tuolla ylhäällä lukee, elikkä siinä luki maapallon lähimmät meteoriitit. Ja nyt me jo nähdään aika lailla meidän aurinkokuntaa. Eli siellä keskellä on aurinko. Tai no se ei kyllä ihan ruudussa ole keskellä. Mut joo, siinä on maapallo, Venus, Merkurius ja Mars. Ja nää tosiaan näet, jos matkustat 100 miljoonaa kilometriä tonne kuule ulkoavaruuteen. Miettikää, että mun koulumatka on joku vajaa 10 kilometriä, niin mun pitäisi se kulkea varmaan joku 1 000 000, niinku 10. Mä en edes tiedä paljon, niinku kuinka paljon mun pitäisi kulkea se, että mä saavuttaisin meidän aurinkokunnan koon. Sitten kun me lähdetään, tässä ei ole edes koko aurinkokuntaa, nimittäin tossa vasta tulee Jupiter esiin. Siinä, sitten Saturnus tulee siinä, ja sitten loput. Näin. Elikkä siis, mitä ihmettä. Meidän aurinkokunnan näet kokonaan, jos sä oot 10 biljoonan, eli toisin sanoen miljardin kilometrin päässä. Ja Kuiperin vyöhyke, eli Kuiper Belt, näet siinä. Ja sit siellä on jotain tommosia ihmisten lähettämiä New Horizons ja Voyager kaukoluotaimia. Aika kauas ne on kyllä mennyt. Ja katsotaan mitä meille sit tulee vastaan täältä. Elikkä siinä on... Missäs me nyt ollaan menossa? Elikkä
meidän aurinko on tuolla jossakin keskellä. Ja komeettoja on vieressä. Me ollaan triljoonan kilometrin päässä. Triljoonan kilometrin päässä maapallosta. Ja nyt meillä on tämmönen Oortin pilvi. Elikkä mä en tiedä yhtään mikä tää on. Mutta nyt muuten me saavutettiin se. Me ollaan valovuoden päässä maapallosta. Ja mitä valovuosi meinaa, niin jos tiedätte valon nopeuden, niin siis valon kulkema matka vuodessa. Elikkä siis valovuosi on matka, jonka valo kulkee yhdessä vuodessa noin 9,46 biljoonaa kilometriä. Eli tosta voitte päätellä, miten iso matka toi on. 9,46 biljoonaa kilometriä, en tiedä. Missäs meidän linnunrata on? Siis me mennään jo 100 valovuoden päässä. Okei, nyt se muuttui tommoseksi isoksi tähdeksi toi meidän aurinkokunta. Ja siinä on lukuisia tähtiä. Elikkä tossa lukee, eli meidän galaksissa eli linnunradassa on satoja biljoonia tähtiä. Ja te ette voi uskoa, miten paljon se on. Nimittäin jokainen tähti, niin se pitää niin kuin ympärillään ainakin yhtä planeettaa. Ja sit jos joku väittää, että ei ole missään muualla älyllistä elämää kuin maapallolla, niin on kyllä oikeasti väärässä. Siinä, hyvät naiset ja herrat, te näette meidän linnunradan, eli englanniksi Milky Way. Ja meidän aurinko kulkee linnunradan ympäri joka 200 miljoonas vuosi, eli aika paljon. Ja nyt me ollaan jo aika monen valovuoden päässä. Onks toi jo siis 2 miljoonan valovuoden päässä? Siinä on muuten muita galakseja, niin kuin näette. Elikkä meidän oma galaksi on tuolla ihan keskellä. Täällä on kaikki muita galakseja. Ja mehän ollaan 20 miljoonan valovuoden päässä. Joten kuvitelkaa, miten pieni meidän maapallo on verrattuna näihin galakseihin. Elikkä todella paljon galakseita ja lähestytään 100 miljoonaa valovuotta. Oh my god. Jos sä et halua joutua tänne näitten galaksien keskelle, vaan niinku summan mutikassa leikki jotain piilosta, niin ei tykkäystä. Sä pysyt ihan maapallolla. Ja kuvitelkaa, nämä kaikki on galakseja. Kaikki on galakseja, missä on miljoonia ja biljoonia tähtiä. Ja tää nyt on tämmönen galaksiverkko, joka ylettyy siis 5 biljoonan valovuoden päähän. Ja siis täällä on paljon galaksia. Siis tää on niin iso, että mä en voi ajatella tätä. 50 biljoonaa okei. Ja nyt, mitä te näette tässä, on tavallaan meidän universumi. Elikkä toisaalta alkuräjähdys on tapahtunut tuolla. Siis tuohon palloon sisältyy meidän kaikki universumin jutut. Ja mitä mä puhuin siitä multiversumista, niin me tullaan tähän. Tää ei ole nyt todistettua faktaa, eli tää on siis ihan fiktiota ja tämmöstä niin kuin keksittyä juttua, joka voisi pitää paikkaansa. Eli multiversumiteoria. Jos on meidän oma universumi, niin voisiko täällä olla muita universumeita, joissa vaikka minä en tee videoita, jossa minä teen jotain lapiotöitä ulkona. Se voi olla hyvin mahdollista, nimittäin siis tätä voisi jatkaa niin pitkälle, että onko tämänkin jälkeen jotain. Mutta musta tuntuu, että tuo riittää meille. Nimittäin mä oon saanut nyt todella paljon tietoa päähäni. Ja älkää hei ihmiset ajatelko avaruutta liikaa, koska se ei ole terveellistä. Sitä oikeasti voisi ajatella vaikka kuinka kauan. Mutta joo, sit kun te mietitte, että tuolla me ollaan, tässä universumissa me ollaan, ihmiset on tuolla, niin se on kyllä ihan hullu ajatus, pakko myöntää, että me ollaan semmosia ihan niinku atomeita siellä, kun vertaa tuohon universumiin. Mut joo, tämmönen oli nyt tää video. Tässä videossa käytiin vähän läpi avaruutta ja miten iso se on oikeesti, te ette voi kuvitellakaan. Ja joo hei, jos haluat tämmösiä uusia aihevideoita jatkossa, niin heitäpä tälle videolle tykkäystä. 100 tykkäystä, niin uutta aihevideota pärähtää. Muista mennä kattoo shortsit. Tilaa mun kanava tuosta alhaalta ja joo, me nähdään ensi videon parissa. Se oli Kissat täällä, se olisi asti. Moi!